Tuohon. Jaahas. Siinä olisi meidän työmaa. Tässä saada käyntiin estiä ajaa se tuonne vähän tästä pois ja tosta tuolta boosteria. Pikkunoko, katsotaan onko tästä mihinkään. Tää on nyt tommosia pikkuautoon niin ihan sopiva, mutta tähän se voi olla pikkusen liian pieni. Onpas lipooli tuo teillä. Mihin tuo pannaan tuonne. Noin. Täs mä oon nyt. Tuohon. Lähtikö se syöttämään? Kai se lähti. Mitäs sitten? Oho, olipas täällä velli. Päävirta päälle. Olipas vellis tämä lattia. Tai maa. Lattia tosi. Lähden. Tää kantaa rinteristä. Aha. Sammukohan se boosteri? On kyllä niin pieni tuotto. Ei se taida jaksaa. Miksi se sammuu? Joo, ei monta nyt tuota. Miksi se sammuu? Onpas erikoinen. Ai paskaa. Älä tunne. Tää olisi taas sellainen kunnollinen. Tähän se nyt eri. Se taisi antaa kaikkeensa. Käydäs koittamassa sitä. Tuon. Lähteekö meidän kenukaan enää? Täällä on kyllä niin huono tämä akku, että se ei varmaan lähde. Se ei varmaan kyllä lähde. Tarkistetaan välillä, että onko tämä kamera vielä. Näkyykö siitä mitä mä teen? Viimeksi mä kuvasin, niin mä nähnyt yhtään mitään mitä mä touhasin. Sikäli jos se nyt yhtään kiinnostaa. Tuohon. Tähän tuo tarkoittaa. Meinaako se, että ottiko se vähän lämpöä tuossa? Sais vähän ottaa. Manta, mitä sä kattelet? Mihinkä me tultiin, hä? Missä Mikki on, hä? Mene kattelemaan, mihin se on. Mikki on Aatu ja Katjan kissa. Häh? Ei näistä mihinkään oo. Kyllä se nyt vähän oli virtaa. Voi paska kun tämä.
Katsotaan tuonne, onko meidän vaihdettiin uudet kaapelikengät, kun se paloo poikki tuolta kakkosvaiheessa silloin viimeksi kun tykitettiin, niin vaihdettiin sinne. Sattumalta oli 3-vitosia kenkiä, niin sai laitettua. Olisiko mulla tuohon? Tuolla on kone, niin ei tarvitse tuoda. 10. Tarvitte turvanpäitte. Ja nyt on sitten uusi kamera. Viimeksikin kuvattiin GoProlla ja puhelimella. Nyt on Insta360 Go 3S vai mikä lie. Jännä nähdä. No voi perhana. On nyt eka klippi, mikä tällä otetaan sitten. On niin. On käretön jätkä. No. Juhalla on starttikaapelit. Vähän autosta, toivottavasti se tuloo pian. Jaa, miltäs tällainen näyttää? Joo. Tuostahan se palo viimeksi. Kyllä ne nyt on siinä niinku. On merkattu pyörimissuunta tänne, kun nuo on aina samoin päin nuo tykit kytketty. Ne. Tuo keskuksen mä tein viime syksynä muistaakseni. Sitä ei ollut katottu silloin, testattu, niin meillä oli pyörimissuunnat väärin ja me luultiin, että tuolta oli jotenkin oli sieltä kyllä palannutkin sulakkeita, mutta me luultiin vähän jotakin jotakin vikaa. Mutta ei ollut vikaa, se oli vaan vaihevahti ilmoitti, että eipäs käynnistetäkään tällä kertaa. Enhän mä oon muistanut, että siellä on edessä asia. Joopa joo, eikös tämmönen katkaa sieltä, mieli kyllä ihan ikkuttaa. Vaihtaa se vähän katkoo viimeksi väärä. No. Joko tämä olisi rauhoittunut? No ei se ole rauhoittunut. Ei sitten. Joo, pitikään mun katsoa, että oliko siellä vielä. Onko se jääs kuinka lujaa? No se tietysti. Totta kai se nyt on jääs. Katos nyt. Ei meinaa saada. Pitää olla. No, tuus nyt. No niin, tuli. Oliko mulla traasu täällä? Oli mulla traasu. On pitkä tikku. Joo, se on aivan hyvä. Joo. Aivan sopiva, ei kai tuus mitään. Ei sinua ainakaan oo syönyt sen viimeisen touhailun jälkeen yhtään. Tuo on nyt vähän, se on kiva kun saanut vähän käyntiin. Olihan mulla mielessä, että ne kaapelit olisi pitänyt ottaa, mutta ei sitä kaikkia sitten aina muista. Manta luuloo, että me ollaan täällä nyt taas yötä vissiin. Manta! Ollaan me yötä täällä. Ei me olla yötä. Ei me nyt olla. Mikähän tämän tuli?
No kato, nyt se ei vilkuta tuota. Olisiko se vähän lämmennyt turhan väitte? Olisiko se? Ei mennä sinne nyt. Keitetään kaffi kohta. Joo. Mä haluan vaan testata, että se starttimoottori pyörittää, kun se sitä se viimeksi takkus. Se oli siinä ja siinä, että se lähti ja lähti. Se piti vähän koputella ja hakata ja naputella. No niin, nyt sitten. No. Kato. Olisiko niin, että onnistuu? Tämä ei vissiin hehkuta. Nyt se taas rupes. No, eiks lämpiä? Ei me kiusata tätä vanhaa aina. Otetaan sitten uudella akulla. Me manta katsomahan ketä tuo tulo. Mene katsomaan. Joo. Tää vaan tästä klippoikki ja jatkaa uudestaan. Näin, koitetaan. Onnistuisiko tää? Hei! Joo. Eihän se nyt jo karannut johonkin. Joo, ei me sua tultu katsomaan. Joo. Sen mä tiesinkin kyllä. Menikö se autohan? Tuu nyt Jolle tuli. Joo, me Joo. Joo, haukun nyt vähän. Joo, se toinen jäi nyt kotiin. Ei sitä kehtaa mihinkään ottaa, kun se on niin hönö. Joo. Se on Mitä? Tää on mun Markki. Valkoinen paimenkoi. Se on aivan lepponen kaveri tuo. Älä nyt hauku! Mun koti. Häh? Hölmö. Eikö nää tarvii aika paljon liikuntaa? Kyllä se joo. Täällä saa hyvin liikkua, kun se juoksoo koko ehtoon tuo. No niin, riittää jo. Tämä on hauska sinänsä, että tämä niin kauan kun meillä oli se toinen, niin tämä ei ole haukkunut kellekään, ei mitään. Se oli hyvin hiljainen kaveri. Se pikkuvauva opetti sen haukkumaan sitten. Se pilasi sut. Se on nyt pilalla koko koira. Jaa, katsotaan saisiko tänne. Tuota ei tarvitte. Pikkujoulu. Joo, se kyllä se meinasi, että se tuloo. Kyllä se varmaan jo lähtikin.
On niinku tuossa turvennevalla tuon kon. Mistä tuonne pantiin? Tuolta. Ei. Tää kattella toisella puolella. Tuolta puuttuu nippa. Ja taas on rasvari kova. Ottaa aika paljon. No, menen. Mene. Manta saa liikettä kun. Kyllä vähän maalata noita hitsauksia. Meinaako se tänne tulla vielä? Yritäis vähän tuu. No paperi.
tuollakin saisi tietysti. Vähän ladattua. Kannekko meinaa kaatua. Tämä sanoo. No, lähdes nyt. Lämpiämään. Keitetään kahvit tässä välillä. No. Ei kai tämä nyt rupia tinttailemaan. Ei voi olla todellista. Joka kerta sama homma, kun mä tämän kanssa leikin. Järki mennyt. Mikä? No. Romu mikä romu. Mikähän olisi sellainen keitin, mikä toimisi vaikka sun pikkusen jääs, niin se lähtisi silti lämmittämään. Aika lailla se ja sama, että tämän palaskin. Ei oo paljon tunteita tätä kohtaa. Me lähdetään Seinäjoelle. Joo. Me tuotiin sun koiruksen seuraa mitä muuten pihaan asti. Onko se tän? Kaivettiin sille tuolta jäästä auki, että saa juoda vettä, kun se öttistä sieltä. Jaa, se saati juoda. Mutta joo, tsemppiä tämän päivän korjaan. Oi kiitos. No joo, heippa. Oot. Että oli sulla vesi.
Vetestä pullo. Oliko kiva, kun vähän leikitettiin? Olihan kiva. No, olihan se kiva. Ne mennyt kauppaan. Tää rupes toittaa. Jäästä paskan saa kasaan. Joo, näin se vaan. Kohta saadaan kuule monta saadaan kaffia. Ai että. Ihan tuoretta Dolce-kusta. Meistys takaisin tilahassa. Noin. Jälleen ja... Oi että kun toimii hienosti. Ei maistu. Tukkia. Otetaan vähän tukkia. Otatko monta nakki? Otatko monta täältä? Kuola rupes juoksemaan. Voi eikä. Otapa nätisti. Ota nätisti. Ota siitä. Onko hyvä? Oletko sammuta kun kahvia? Ota vielä. Hyvä. Oliko hyvä? Otatko toinen? No. Oli hyvä. Kahvitauko. Koitetaan nyt mitata. Onko se nyt tullut jännitettä yhtään akkuun. Kyllä paska, ei ota vastahan mitään. Overiksikin, mutta pistää puolivolttia latauseen tällä. No se on ihan hyvä nyt se on. Vähän rauhoittu, mitäs tämä saa? 12.6. Kyllä ne aika hyviä ne molemmat on. Tai siis toinen on vaan paska. Pääsy käyntiin sen niin siirrettyä se tuli. Aha, nyt sieltä tulo muut. Nyt katsomaan. Enemmän. Niin, kun se on toinenkin kohta, mitä mä oon huomannut. Tääkähän ne kattoo koko vasta sitten. Huutakaa sitten, kun ei tuolla näe mitään.
myllystä. Sä voit löytyä. Täälläkin on. Tässä tehdään noita jatkovaloja. Mulla voisi olla alumiinia tällä. Uudet tästä. 15,5. Pidäpä sen. Papia. Joopa joo. Täskö se pyöräyttää oikein niinku koko kierros ja kattua vielä, että tuossa. Akkulo tuolla justi. Täällä on porrasta. Rasvalo. Eikö se mennyt? Ei se mennyt. Nyt se meni. On vähän jäykkä. Kyllä se pitäisi. Taittuu. Ei vissiin oo. Tää tätä nostaa. Ei tarvitse molempia. Vähän nostaa, niin se lähtee helposti.
No joo. Tuo on vähän vääntynyt. Oli puhe tuossa, että jos otettaisiin joskus ja väännettäisiin tämä runko takaisin ja tekisi tuonne vahvikkeen. Tämä on aika paljon mukavaa kuskata tässä edes takaisin, kun ne ois kunnossa. Jos ei häiritte, niin tällaisen voisi tehdä. Saisko se vielä sisään? Ja perään! Ei, vielä uusi. Nyt! Ei lähde. Ja kerta. Kyllä se menee. Kato, Juha tuli niin heti lähti. Kyllä se. Onko ovet täppiin? Ovekki ja koti. Menikö se sieltä? Meni. Tuo ei oo ainakaan ottanut tuo alalukko, mutta ei se ottanut kyllä viimeinkään. Ei oikein siinä. Katsotaan onko täällä kuinka paljon paskaa täällä sisällä. Vähän pitää olla. Ja lähtökää auki. Kato, oi että kun lähtee hienosti. Haapamäki vähän siellä hipisteli, se pani tänne kuvaritahanaan, niin nämä liikkuu nyt hyvin. Tässä on yksi tykki sellainen, näitähän on ollut mitä iso. Kuinka iso näistä? Vittu tuolla tuplasti lunta saatana. Kato, ei tää paljon. Ne on niitä sellaisia hervottomia. Aika vähän itse asiassa nyt on. Mut ne painaa. Samalla, eikö ole näin? Joo, mutta minun on vittu uutena varmaan niin, mitä saako vihreät tonne. Joo. Niin, pitääkö meidän nostaa vähän ratamaksuja? Kyllä ne on saatana, mutta se on vähän niinku hieno. Joo. Mitä ne saadaan aseita käytössä, jos käydään hakemaan? Ja nyt kun mä ajelen siellä, niin pitää autovuokrannutta, mutta pitää joku sprinteri. Urheiluauto. Joo. Saa kymppi. Joo, kaikkihan niillä urheiluautoilla nyt pääsee ajelemaan, mutta harva lumitykki perässä. Mikä siinä on napsu? Joo. Se on niinku paineilma. Joo, täältä tulee ulkosyrjältä tuo paineilma ja keskeltä vesi. Jäämerästi nämä reijät on sillä lailla niinku spiraalina porattu tuohon, niin että se... Se oli kuule niin, että ne oli nuo... Joo. Mutta ei nämäkään silti ole niin paha kuin ne toiset. Mutta on tämäkin aika lailla siinä. Mutta niin se Toni sanoi, että no vissiin noin suuttimet aina mitä putsaa, ei muita. Joo. Ei varmaan. Hän on näissä. Tuskin nuihin mitään tuloa sitten. En tiedä. Eihän se ole suoratin takas, sehän on suora reikä. Tuo voisi kyllä paineilmalla puhaltaa tuolta tuo vesilinja. Merkillistä. Eikä niissä mitään. Täällä on vähän enemmän. Juntturis. Joo. Sitten
näköjään katkaistu tämä. Tämä on katkaistu joskus tämmönen. Tulisiko se sieltä? Pelaa nätisti. Ei hajoteta enemmän. Tulee. Onko väsy? No. Noin. Ei kyllä. Vois tehdä uuden tuo kierreosan tuo juottaa siihen. Joskus kerkii. Mulla on varmaan sellainen värkkikin tuolla. Sais tähän porastua vähän syvemmälle, tekis sinne jengat ja sitten tähän osa. Toki kestää se nyt nuonkin. Jos haluaa hifistellä. Hifistelyä. Siinähän niitä on. Muutama. Siinähän niin. Nämä on kaikki kiristetty aika lujaan näköjään. Täällä on toinenkin halki. Joo. Ei niitä tarvitse auto. Onko näissä jotakin 0,7? On kyllä kuinka umpilainen. Tätäkin on vissiin jouduttu sulattelemaan joskus. Siellä on vähän kosan jälki. Kyllä näillä on paljon mennyt vettä läpi näistä. No, siellä on vielä vettä. No, pohja. Miksi ne on kiinni ollut? Me vantiin sitten siinä loppuvaiheessa, kun ei oikein ollut enää pakkausta. Se rupesi kastelemaan. Kyllä se vaikutti aika, näki heti. Se hävisi se keltaisuus siitä. Kyllä, kun sitä tuli niin paljon. Tässä oli vähän letkusreikiä kans tässä. Mutta nekin jäätyi sitten umpeen. Mihinähän, olisiko se tuossa? Se tuli aika paljonkin yhdessä välissä, sitten se rauhoittui. Ja sitten mä mietin, että jos tuolla on nuo reijät, mihin on ne kuulaventtiilit, niin mitä jos ottaas vain ne ja vetää umpeen? Kun niistä kusoo koko ajan. Sieltä tulee aivan solkenansa vettä täältä näistä. Ja niitä voisi aivan hyvin tulpata sieltä, kun ei ne... Mutta kuitenkin sitten kun päästä tähän letkuun irti, niin täältä tulee vesi pois. Mitä Juha on mieltä? Mistä? Jos tulppaas nuo alhaalta, nuo ylimääräiset... Kai se on joku idea että Ne venttiilit tuolta pohjareiästä. Täällä nämä. Kato, kun niistähän kuuso aika luja. Tekis kierteet sinne ja panis vain tulpan päälle. Voisi olla ehkä helppoa. Haittaako se mitään ukkarilla? No, mutta jos oikein on kunnon pakkainen, niin sitten se kerää jäätä siihen on. Mutta ei oikein ikinä alkaa haittaa. hyvin molemmat väliin. Kun se tulee tuolta alhaalta eikä se voi tänne. Joo, jos se tulee tuolta, niin sitten se on suurempi probleemi. Tohti jos on piirtava, niin anna palaa, mutta varmaan niin väijää ilman. Joo.
Ei me nyt turhaa työtä ruveta tekemään. Joo. Oh. Ei kyllä ei oo mun mielestä tärkeämpää kuin tyki. Toisestahan se päästötiekka niinku oli niinku saamistapaa. Niin. Eikö se tukittu? Sehän tukittiin ja pantiin sitä kyllä. Onko se vieläkin niin? Oh. Ei kun mä vaihdoin sen viimeksi. Onko vaihdettu nyt? Siinä oli se osassa. Joo. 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 Saanko se aukaasta? Kokeile, jos saat auki. Joo. Pitäisikö sitä lähteä kotiin? Mitä? Sä oot ollut vähän outos täällä. Valvois. Ja se tuon on lähtenyt. Sanokkaan tuu. Kes se oli tuo? Mikä? Ei, se oli 28. 28. Mä ajattelin, että kippaan tuo hytti. Siellä on tuo polttoaineputki kanis tuolla välissä. Rasseen oikein ihan paikkaa. Panis mun pellit takaisin kiinni.
No on hyvä, tässä telan päällä on mukava tehdä. Se on tuolla ortopedinen. Se ei oo ihan niin hyvä kuin Merisun 204 penkki, mutta lähet. Onkohan tästä hävinnyt johonkin se pumpun jatkovarsi? Mutta kun mä en löydä sitä mistä. No ei tuonut sieltä. Kohan siellä kuinka paljon tavaraa mikä lentää. Mittarit sieltä ja tuommoiset. Joopa joo. Joo. Mennään settiin, jos löytyy. Jos löytyis tuo hytin vipu. Mihin se olisi ollut? Ei sitä täällä kyllä ole. Voi voi. Voi voi. Kausi meidän tuo rydöllä. Lamppu käteen. Siinä. Olisiko täällä? Tuossa on tuo rauskaletku ja pitäis käydä viemässä etapille nuo öljyt. Mihinkä tämä veisi? Tuokin on Tampparista. Tääkö sekin laittaa kiinni? Eikä se ainakin oo. Pannaan kiinni. Mitäs nuota nyt? Suotta irti jo pitää. Mihin voi olla?
rautakankiakaan. Tuo pitäis korjata. Noin. Justiinsa joo. No tuon tuo. Tuon. Neppä. Se on vaan tuo pinta-haitari ajalla, ei se oo vielä kokonaan ajalla. Yhtään muista, kun olen purkanut. Minä en oo purkanut tätä. Olisiko se ollut tuossa? On se on. Pitää ottaa pulttipyssy mukaan. Äsken se suojapellekin pannettua. Kyllä mä kaikki meinasin laittaa. Tää on vissiin vähän eri asennusta letku, tämä ei mene tuonne väliin. En mä kyllä muista, kuinka nämä on ollut. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. Hey yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. Hey yo, we been back. Your band stacking, see you flexing with the thin stack. Hey, you been whacked. I kill them all, feel the motherfucking impact.
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make them aware. Well, I be sneaking in the back, but it's what the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud with a vision, saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down. No cops, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Tuo oli vähän sillä lailla, joo, sehän oli tuolla syvällä jo valmiiksi tuo, kun se katkesi. Nämä? Jakarilla. Tällä. Ei ne ollut kyllä luin. Saiskohan tämän tehtyä uuden tähän sellaisen jatkoon. No, mä tiedän, kyllä se nyt pysyy siellä. Kuinka paljon se räpöttää, niin sellaista. Se on yhden kierteen jäljessä tuo tavallaan sitten. Se pitäisi mennä vielä. Tämä nyt meni. Tämän mä sain tänne ujutettua. Mitä jos tuon nakkaas mäkeä? Niin. Kyllä se sieltä pysyy, kun tulee tähän hattupäin. Kuinka se pökkää siihen hattuun? Onko se aivan kiinni siinä? Sehän on kiinni siitä. Joo. Se pökkää tuosta, joo. Ja kyllä siinä nyt... No ei se kyllä ota. Harmi kun se on nuo justihin oikeasta kohdasta katkennut niin, että... Harmillisesti. Ja tää oli tällainen tämä ninnuki. Olipas jämeri. Eikö se ollut... Niin kuin se on se yksi, mitä mä en olisi otanut edes auki. Joo. Muihin paljon tiivisti. Kyllä pienestä reiästä menee se vesi. Kummasta siinä tulee? Täältä Sisäringiltä tulee vesi. Joo. Meni vielä yhdelle kierteelle, mutta ei kannata kyllä varmaan tätä kiristää. Tää on oikein rivistä. Se panoo sen vaan niinku näin vaan. Tuon verran. On vähän vaikea. Mä niitäkään oikein kiristä. Mun mielestä ei yhtään. Tuntuu pysyvä. Se itse asiassa mahtuu jokaiseen väliin se jakari täältä sivusta. Vielä täältä. Näin. Ei pääse kiristämään. Vai? Kyllä pääsi. Se oli aivan siinä ja siinä, että se meni. Pitääkö vähän laskia vielä? No helppo. Olikohan siellä vettä nyt vielä vai kerkisikö se sulaa jo? Kerkesköhän se sulaa, kun täällä oli aivan vettä vielä näissä. Mä ajattelin, että kun me jatketaan, niin kun siinä... On tuokin murtunut tuo letku aika lailla. Tuo pinta. Viedään pois. Oliko sulla eri jakari silloin viimeksi? En mä tiedä ajaksi. Nyt se on satana. Mahtaako laittaa Heikko happi. Meni kyllä täältä jokainen. Tuo jo kiristi. Onko nuo? Kyllä ne. Tämä ne kävi. Luota kiristin kanssa. Tarpeeksi taas. Aika hyvin on jo saanut. Kyllä se aina vähän tekee aina joskus. Haluatko sä ajaa vai ajanko mä?
voi sen ottaa kyytiin. Kengät pois sitten. Tuo on siivottu. Siellä on muuten rellu vielä takana. Joo. Hyvä. was standing, staying still, never said what I feel, and every time I took the blame, carried all this quiet shame. Cause all the pressure in my chest, I've gotta fight to catch my breath, when every step still feels the same, trying not to break. Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. I'm waiting on you. Where do I go from here? There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside. It's my turn this time. They took a shot, now I want mine. You fall, I rise, I take the wheel. So this is how it feels.